Täällä on kuulkaas menossa extra chilli osteluita 40 sentin panoksella. 20 maksaa aina yksi osto. Sieltä kärähti. Kärähti vähän. Ei tullut paljon kärähtänyt, mutta vähän kumminkin. Paljon sanon saldo 70. Älä nyt hyydy. Spinnejä on vielä jäljellä. Tähän se hyyty tietenkin. No 150 on tullut. Vielä siellä olisi kierroksia jäljellä. Älä nyt hyydy vielä tähän. Come on. Tällainen pikkunen napero kumminkin. Parikohan mulla on tästä niin kun extra chilistä, niin paljonko tästä on enaari mulla? Se on 40 sentin panoksella joku, olisiko 1000x, ei sen enempätä. Tässähän on potentiaalia niin kuin varmaan tyyliin, olisiko 10 000x ehkäpä, jotakin semmoista. Onhan tää nyt jo ihan ok. Extra chilli pelistä on siis kyse. Siihenhän se hyytyi. Nyt tähän re-triggeriin vielä. 3 pönttöä sinne alas. No, otetaan vastaan. Ihan ok. Siihenhän se jymähti. Kyllä. Sieltä vielä 2,40 €. Joo. 162 €. Elikkä 400x. Eikö siitä nyt tule Baltiaralla? 400x. Kyllä. Ihan ok napero. Tässä tämmöset pienet aamupäiväpelit. 50 iskin Inessiiviin ja näin ikkäästi, niin en ruvennut nyt sen kummemmin edes niin sanotusti oikealla lailla nauhoittelemaan, että tälle nyt videokameran kautta. No, I'll take it. Mitäs täällä tapahtuu? Hei, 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 hei. Katsokaa panosta. 40 senttiä. Ja taas on actionia. Jumaleissen, ja katsokaa panosta. Uskallanko minä näyttää? 40 senttiä panoksena. Vielä on nyt tämän jälkeen 3 freespiniä. Ei tarvitse aina kulkaas hirveillä panoksilla pelailla. Uskalsin nostaa vähän panosta. Euron panos on nimittäin nyt. Ui, mitä käy? Kyllähän siellä remikkaa olisi ruudussa aika hirveästi. Minnekä laskeutuu hän? Ah, 50x. No, otetaan vasta. Otetaan vasta. Kyllä, ihan decent. Joo, täällä taas.